vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten. No niin, hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on hyvää kesälomaa kaikille jonneille. Ja nyt kuvataan viimeinen vlogi. Niin, joo. Tämä on tämän päivän viimeinen video. Me saatiinkin kuvattua 10 video lyhyessä ajassa. On ainakin videoita, joita rennereitä automatka ja pistetään YouTubeen. Miksi täällä on valot sammutettuna? Keittiös. En mä tiedä, vahingossa se sammuttaa. Huti meni. Tuukse tonne Lightning festivaaleille vai? En mä varmaan sinne jaksa tulla. Pelkästä munamarkkinoin. Joo, nää hajoo käsi, nää kuivas kaappi. No, ei voi mitään. Joo, tänään kaksi otetaan. Lukee tuolla selässä. Näin on. Oletko huomannut, että tuo kuivauskaappi hajoo pian käsiin? Hajoo pian käsiin tuo kuivauskaappi? Niin. Tuu katto. Tää näyttäisi hajoavan nämä. Joo joo, se on ennenkin ollut semmonen. Ai joo. Se näyttää aika pahalta. Se on varmaan tosi vanha kuivauskaappi. Niin, näin on. Täältä ei omaa olutta jo. Nonni. Pys. Ja toi tuli YouTube-videolle. Okei. Noi sun. Sä mitä sä sanoi, niin se tuli sun. Mene tonne mun videolle. Joo. Hyvää kesälomaa kaikille jonneille. Ja joo. Hyvää kesälomaa. Kattokaa mun videoita, jos te kerkeitte katsomaan koko kesäloma meikäläisen videoita ja striimejä. Koko kesän. Nyt tulee koko kesän. Nämä kesän ainakin. Ainakin tämä koko kesä tulee niitä videoita. En jää tauolle, koska mun pitää suorittaa kaikki mun projekti, mitä mä keväällä jätin. Että joo. Mutta joo, se oli sitten tämä video rauhdin tässä.
Huomenna jatkuu taas. Ja joo, se on moro. Ilo kanava. Hei!